Moro Roni. Morjesta. Mitä äijä? Kaikki hyvin. Me tehtiin äsken vähän podcastia. Joo, kiitos. Äijä oli vielä TrueCastissa. No kiitos, oli kunnia kiitos. Saada Hirskisen. Joo, ja oli kunnia tulla tähän näin. Ja nyt vähän vaihtuu osat tässä lennossa. Joo. Niin kuin, joo. Hei, äijä on duunannut räppiä. Joo, mä oon 12-vuotiaasta asti tehnyt musaa. Nyt toki tosi paljon vähemmän. Enää en oikeastaan sille ole tehnyt musaa. Että silleen tosi hidas julkaisutahti. Muutamia biisejä silloin tällöin, mutta on tullut tehtyä. Joo. Mä oon kuunnellut aika paljon sitä sun ja Taiston sitä, mikäs se nimi nyt on? Tuhannet tietää. Tuhannet tietää, okei. Joo, se on helvetin kova biisi. Joo, Sitä ei vääntää tämmöisiä mediahommia. Joo, nyt mä oon tehnyt tuolla TrueCastia, laitettiin YouTube-kanava pystyyn. Mä oon pitkään tuolla TikTokissa pyörinyt ja pyörin vieläkin. Tykkään tehdä sitä, mutta mulla on ollut haaveen pitkään tehdä pitempää sisältöä. Niin sit silleen toi YouTube on se juttu. Ja nyt ollaan saatu, mulla on hyvä tiimi, mulla on se kameramies, Mertsi Tammenesta, koko pelli editori. Ja sai se tiimin kasaa. Ja nyt mä oon saanut tehty pitempiä videoita sinne ja tehty noita YouTube-juttuja, oon tykännyt tosi paljon. Joo. Mistä sä oot saanut kipinän tämmöiseen? Mua on jotenkin kiinnostanut nuo videojutut silleen oikeastaan aika pitkään. Et nyt kun mä pääsin vankilasta ja näin, mä tein muutamia biisejä ja näin. Sitten niinku, mulla on jotenkin se musankaan vähän aina ollut silleen omituinen juttu, että mä jotenkin koen vähän silleen, että se ei ole, vaikka mä tekisin niinku aitoa silleen omasta elämästä sitä musaa ja aidosti, mutta se kulttuuri ympärillä on nykyään aika paljon kaikkea semmoista, tavallaan, mitä mä en halua olla osa. Musta tuntuu, että se on tosi epäaitoa se niin homma. Niin sitten tavallaan noi videot on aina ollut se, mikä on tuntunut musta silleen, että tiedät, että tää on sitä aitoa, tää on niinku real life, tässä ei selitellä mitään, vaan nyt mä niinku, tiedät, että sä kerro suoraan nämä jutut. Ja viesti on selkeä. Joo, niin sitten se oli jotenkin semmoinen, että kun mä tein sinne TikTokiin muutamia videoita, niin mä olin silleen, että tää on se juttu, mitä mä haluan tehdä. Joo. Okei, sä sanoit, että sä oot ollut vankilassa, niin onko ollut vaikea integroitua yhteiskuntaan nyt? Mulla oli tosi helppo silleen, että se on oikeasti vaikea prosessi ja se ei kaikilla mene silleen, mitä mulla meni. Mutta mulla kävi hyvät sägää, että mulla oli se räppijuttu siellä taustalla, niin mä painelin tommoseen kolmannen sektorin mestaa, matalakynnyksen päiväkeskukseen, nuorten toimintaan, menin sinne sisään ja sanoin, että hei, teillä on joskus ollut tää studio, että mä olin asiakkaana täällä, että se on nyt tyhjillä, että mulla olisi paukkuu pyörittää sitä studioa. Ja sitten mulla annettiin mahis, mä rupesin pyörittää sitä, sain sieltä vakituisen duunipaikan, ollut 2 vuotta siellä duunissa, että koevapauden jälkeen se natsasi aika nopeasti. Sitten mulla lähti tavallaan aika paljon kaikki, mitä mä tein, niin silleen jotenkin tosi siunatusti lähti liikenteeseen, lähti TikTok-liikenteeseen, lähti YouTube-liikenteeseen. Silleen, että kaikki mitä mä tein, niin mä pääsin jotenkin kiinni siihen juttuun, että on tosi siunattu fiilis ja on ollut tosi helppo. Hieno homma. Joo. Kiitos Roni tästä. Kiitos.